Jammikuparinen Häkkiradio täältä Fight Folklorista ja mulla on Janne Häkkinen, joka voitti Tommi Sormusen ensimmäisessä erässä takapäin kuristuksella, onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Matsi oli todellista ilotulitusta, oliko se tarkoitus lähteä pystys vaihtaa iskuja vai mikä sun gameplani oli? Joo, tarkoitus oli lähteä hyökkäämään kovaa päälle ja lähteä lyömään. Näytti vähän siitä, että sun aggressiivisuus yllätti kaverin. Oliko missään vaiheessa tarkoitus, että ehkä lähdetään mattoon vai sä ajattelit vaan, että nyt tiputetaan kaveri pystystä? No ei nyt silleen ollut mitään tarkempia suunnitelmia, mutta tarkoitus on pystys lähteä kokeilemaan ja jos päädytään mattoon, niin ei sekään sitten haittaa. Mutta joo, ei mulla ollut mitään, pystys oli tarkoitus vetää. Miten sulla sujuu harjoittelu tähän matsiin, oliko ketään, missä päätä kävi treenaamassa? No hyvin on, että kotisalilla paljon on reenattu ja on käyty painimassa muuallakin ja pystyy ottamassa pääasiassa kotisalilla. Hei, onneksi olkoon voitosta ja kiitoksia, oli todella viihdyttävää katsottavaa. Joo, kiitos.